Tää taas. Pixelmon YKK. En muista mikä partti. Osa. Mut se tulee kyllä videon nimeen. Mä en oo saattanut vielä mitään videoa, kyllä tulee. Kyllä te varmaan ihmettelet niinku, että mä sanon noin. Mut tällä hetkellä kun mä teen tätä tälleen livenä täällä, niin mä en oo vielä laittanut YouTubeen. Mä teen monta videoa putkea ja sit mä laitan ne niinku kerran. Et sellaista. Et silleen. Voisi näyttää videon mun PlayStation 3 kokoelmasta. Siis mulla on sellainen kohtalaisen kokoinen PlayStation 3. Puhun liian nopeasti taas. Okei, mä hidastan. Mulla on sellainen kohtalaisen nopea kokoinen PlayStation 3 kokoelma. Voisin tehdä videon mun PlayStation 3 kokoelmasta. Vittu, mulla on ongelmia tuon hitaan puhumisen kanssa. Mä en pysty puhumaan hitaasti, tai silleen normaali vauhtia. Mulla on liian nopea. Sulla on aika hyvä tasapaino, katsotaan. Ai niin, missä se tehtävä tuolla? Se on se on tuolla. Tuolla! Tää saare. Mä muistan silloin joskus, kun mä vedin PlayStation 2, mä vedin niinku keräsin kaikki nää vaiheet niinku tasapäin aarteita, niinku joltain oli yli 100 kappaletta. Sitten mä niinku myin ne kaikki ja tuli jotain 20 tonnia, niin se ei siinä mitään. Enkä saanut kaikkea kaupasta. Ja aika jännä. Mä en myynyt mitään niistä. Säästin kaikki isot aarteet. Vittu, eiks tolle päälle? Mä en luovuta, mä en päästä ulos. Jes, noin. Mentiin. Okay, Sly. There's the power boxes which route to the printing press area. So take care of them. I'll need you to put a splice clip in those spotlights. Sorry, Bentley, but those fans are spinning way too fast to walk on. They can be slowed down from this control panel, but you'll have to do a lot of pickpocketing to get at it. The guards are carrying special fragile keys that will be destroyed if you attack. Make sure you pickpocket their keys before you take those thugs out. And the pickpocket guards, sneak up behind them and press the Hyvät ääninäyttelijät, suutkin menee ihan sen mukaan kun mä puhun. Vaikka englanti onkin pääkieli tässä pelissä. Okei. Dig a little. Häh? No, ei sitä. Yksi. Avain. Avain. No, mutta kiitoksia. Hetkinen. Juu, täällä. Yksi tyyppi katsomassa TV:tä. Ei tuu mitään. Sopa. Lumisadetta. Mitä? Yritään. Avain.
Avain tänne. Ei hitto se näki. Ei kuulunut. No jaa. Paska ei ole liian paha kirosana. Se ei ole kirosana. Ainakaan mun mielestä. No ja... joo. Eiköhän vaan näin. Kaikilla... Looks like the fans have stopped. Use them to get on top of the main chandelier and insert that splice clip. Okei. Ai niin, tää on tietysti tällainen turha pikku piilupäkö, joskin ihan kiinnostaa. Kaikkihan ne tietää. Ja taas kun puhun liian nopeasti, todennäköisesti. Oikeasti kun te olette täällä ja kuulemassa mut, niin mä en kuulostas, että mä puhuisin liian nopeasti. Mutta kun te tulee kamerassa, niin teitäkin kuulostaa, että mä puhun liian nopeasti. Mä en itekään siis niinku pysy tahdissa. Mä kun tiedän, miten mä ite puhun täällä siis. Sieltä. I'm overriding the spotlight security now. That should do it. No more security in the printing press room. Okei, nyt päätettävää. Tai ei tehdä tässä videossa, mutta seuraavassa sit se loppuu, päättyy koko juttu. Okay, fellas, the dominoes are all in place. Time to pull off the big heist. First, Murray will help me break into the old water tower. From there, I should be able to shut down the plaza fountain. Dimitri's sure to send someone out to get the repair truck. Sly, you'll pickpocket the truck keys off this guy once he shows up. Then hand them off to me and Murray in the plaza. We'll go steal the truck, while you climb to the top of the nightclub's peacock sign. When you're in position, Murray will fire the truck's winch line up to you, and will use it to pull down the sign. If my calculations are correct, the impact should create an entrance to the printing press room. Then, Slide, you jump in, grab the clockwork tail feathers, and we all get the heck out of here. Mua vieläkin vähän astuttui vastakuvalla. No ja. Kauppaan aina jos ei oo mitään. Myydään nää. Mä oon Bendille. Come on, chum. Let's get to that water tower. Kattokaa tätä. Jump into my arms. I'll toss you up there. Mitä hittoa? Mä oon ihan sanonut. Kaikki aika monimutkainen juttu. Välein kanssa ihan liihaa, jos pitää tehdä tätä järjesti. Noin. Ota koppi ymmärrä. I need to focus. Which valves do I turn to divert Nämä kaikki pitää kääntää vaan yhden kerran, niin simppeliä. To change the flow of water through a valve, I should press the circle button. Success! Slide, the water pressure to the fountain should be disabled. It's off all right. They're already sending out the repair guy to fix it up. Pickpocket the keys to his repair truck without
Lävipäs nopeasti. No joo. Slailla on aina valmiina. No toisella aarella, toisella edes tonnella. Persussa on. Niin hälvenä kun ne painu tonne. Pois. Kiitos, avain tänne. Okay, head back to the fountain to make the exchange. It's all you. Let's head out for the repair truck. Selvä. Kiva kun noin murrailu hakkaleppi urvotit todella matkaa. Jos ne on siis vaaraksi. I'll take the wheel. I know how to drive a stick shift. I need to get in position on top No, of the jos ihmettelen mitä toita kun ne tuli niinku mukaan uudestaan, niin ne tuli hakea sen avaimen tässä. Nyt näytetään miten se laitekin sillä aikaa, kun mulla meni hakea tuo auto. Pitää niinku ohjaa kummatkin silleen jännästä. Ohjas Belly ja merimies sinne autolle. Ja slaa tänne kiipeä ylös. Et silleen. Ei muuta. No niin. Tähän voisi siis stoppaa, kun video on mennyt jo kohta 12 minuuttia. Perhana. Just. I'm in position. Justin paska. We're just climbing up right now. Get ready to grab the tow harpoon. No jatketaan tästä seuraavassa videossa. Vittu. Akku loppuu kohta.